Yritys kantaa Whee! Laatikko ylös. Vielä on tullut lennonkin aikana. What's going on? Ei välitä mitään. Katte vaan, mikä menee. Vei! Sama linja. Joo. On ihan luonnollisen näköistä kyllä. Mä oon painovoimaa. Joo. Näyttää niinku se... Mitä? Se ylävartalo on jo pyörähtänyt kerran ympäri. Onpä kuolin kourittas. Forever and ever. Se perse on päällä päin. Kato. Se on notkea poika. Raul. To resurrection. Oh, it's live. Tipo. Ei, Tipo ei ole hyvä. Tipo tittyskin se. Sinne meni.